Kun kasvun saavuttaminen on haastavaa ja säästäminen välttämätöntä, hyvän työilmapiirin ylläpitäminen voi olla todella vaikeaa. Strategiatyö voi olla avuksi. Ihmiset pohtii yhdessä ylevää tehtävämme asiakkailla, luo selkeän suunnan ja priorisoi tekemiset. Mukavuusalue on aina kehityksen este, mutta uuden oppiminen yhdessä on hauskaa. Tee freesi yhdistämällä kolme asiaa. Kerää ihmisten näkemykset kyselyllä jo ennen työpajoja. Dokumentoi porukan ajatukset työpajoissa teknologian avulla ja tehkää isot valinnat ja priorisointi yhdessä. Ihmiset omistautuvat. Prosessin voi toteuttaa pienissä paloissa ilman, että siihen kuluu paljon aikaa. Lopputulos voi hämmästyttää laadulla. Innostus on ratkaisemaan tärkeä pelissä.